No niin, tervehdys. Aamulla on taas tullut uusia tuloksia. Esimerkiksi Stockmann ja Stockmann raportoinut tänään. Otetaan niistä lyhyet kommentit. Ensiksi vaikka Stockmannista. Stockmannissa tulos jäi vähän odotuksista ja se tulospettymys tulee oikeastaan myyntikatteen puolelta. Itse myynti meni varsin hyvin ja kasvo mukavasti Q3:n aikana, mutta siellä myyntikatteen puolella oli sitten hieman katepainetta ja myyntikateen marginaali jäi viime vuoden kohtuullisen pehmeälle tasolle. Siellä oli taustalla kaksi tekijää, josta ensimmäinen liittyy tähän kanta-asiakasohjelman lanseeraukseen. Yhtiö on sen puitteissa tarjonnut liittymisetynä alennusta asiakkaille ja se painoi katetta osaltaan Q3:lla. Ja toinen syy liittyy sitten siihen, että tässä inflatorisessa toimintaympäristössä yhtiö teki tietoisen päätöksen siitä, että sitä kohonnutta kustannusinflaatiota ei viedä myyntihintoihin läheskään täysimääräisesti, vaan pidetään myyntihinnat enemmänkin ennallaan ja se näkyy myöskin sitten siinä myyntikatteen puolella. No, tämä myyntikatteen heikkous Q3:lla on nyt sitten jonkun verran myös hermostuttanut markkinoita. Tänään osake kävi aamupäivällä jo melko voimakkaassakin noin 7% laskussa, sitten pikkusen tasaantunut. Itse arvioisin niin, että tämä kustannusinflaatio on pääasiassa tilapäinen ilmiö ja tulee normalisoitumaan jossain kohtaa ensi vuoden aikana. Siinä mielessä pitkästä kuvasta en olisi edelleenkään erityisen huolissani tässä Stockmannin tapauksessa. Stockmannista sitten vielä muutama sananen. Sieltäkin tuli tosiaan tulos aamulla. Se oli oikein hyvä ja siellä ennen kaikkea Lindex oli se valopilkku. Lindex jatko erittäin vahvaa kehitystään Q3:lla. Jo Q2 oli siellä tosi vahva, mutta Q3:lla tämä vahvuus vielä jatkuu. Myynti kasvoi kaksinumeroisesti. Myöskin myyntikatemarginaali parani merkittävästi viime vuodesta muun muassa alhaisempien alennusten ja paremman täyshintaisen myynnin osuuden tukemana. Myöskin sitten Stockmann-segmentti siinä Stockmannissa, niin tulos oli hieman odotuksia parempi. Isossa kuvassa kuitenkin se Lindex oli selkeästi siinä se positiivisempi ajuri. Kiinteistöjen myyntiprosessi, se on edelleen kesken ja jatkuu. Siellä oli raportissa maininta siitä, että mahdollisesti tämä prosessi lykkääntyä tuonne ensi vuoden puolellekin. Aikaisemmin oli puhuttu, että tämän vuoden puolella pitäisi nämä transaktiot toteuttaa, mutta voi mennä ensi vuoden puolellekin. Tämäkään isossa kuvassa ei mielestäni mikään iso pettymys tässä tapauksessa. Ja markkinat onkin ottanut tänään tuon Stockmannin vahvan raportin vastaan varsin positiivisissa tunnelmissa. Osake on ollut aamupäivän aikana 10%:nkin nousussa.